Tapio Kallio ja me ollaan Kangasalla Havjalan kylässä. Meidän sähkön säästöt perustuu siihen, että löydetään ne halvimmat hinnat. Meillä on laite, joka muuttaa väriä sähkön hinnan mukaan, josta helposti vilkaisemalla vaan näkee, että onko nyt halpa sähkö vai kallis. Lämmitys tehdään puulla pitkälti, eli meillä on vesitakka, joka ajaa vettä varaajaan ja varaajasta sitten lämpö johdetaan lattialämmitykseksi. Jos halpaa sähköä on tarjolla, niin sitten vesi-ilmalämpöpumppu tuottaa sen lämmön. Silloin kun se on kallista, niin sitten kannetaan puita sillä kottikärrykaupalla sisään. Sähköautojen latauksessa meillä on latauslaite, joka osaa hakea halvimmat tuntihinnat tai jos aurinko paistaa, niin parhaan sähkön tuoton sieltä aurinkopaneelien kautta. Käytän jonkun verran älyenergian sovellusta, siitä näkee kätevästi kulutetun sähkön ja sähkön hinnan. Siitä on tosi yksinkertainen käyttöliittymä.